Tervetuloa puheena podcastiin ja tänään meillä on aiheena politiikkojen henkilöbrändit ja niiden rakentuminen sosiaalisessa mediassa, eritoten Facebookissa. Ja me ollaan saatu tänne aiheesta väitellyt juuri vasta valmistuva tohtori Elisa Kannasta. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Ja mun kanssa täällä on Rami Kurimo ja mun nimi on siis Leevi Leivo ja tämä ohjelma on YouTubessa kuvan kanssa ja podcast-alustolta kuunneltavissa. Joo, tervetuloa myös puolesta. Kiitti. Joo, tosiaan Sulla on just tullut tuommoinen tota väitöskirja tämmöistä mielenkiintoista aiheesta, niin jos sä haluat itse asiassa ihan alkuun vähän lyhyesti niin esitellä, että mistä tässä väitöskirjassa nyt sitten on kyse ja mitä aiheita se Joo, eli väitöskirjassa on kyse poliitikkojen henkilöbrändin rakentuminen Facebookissa ja millä tavalla kansalaiset osallistuu siihen rakentamiseen ja ja tuota, se lähtee aika lailla identiteettiteoriasta ja sitten siitä rakennetaan, että mitä, mitä oikeasti on henkilöbrändit ja mitä ne tarkoittaa poliitikoille ja sitten miten ne rakentuu tuolla somessa. Tämä alkuun ottaa lyhyen määritelmän siitä, että mitä tämä identiteettiteoria tarkoittaa ja mitä se nyt liittyy tähän aiheeseen. Siis eli tavallaan ajatuksena se, että niin henkilöbrändi lähtee identiteetistä totta kai, että mitä me ollaan identiteetiltämme, Vaikuttaa totta kai siihen, mitä me julkisesti sitten esitetään itsestämme. Mutta mun, mun tässä tutkimuksessa näistä on se henkilöbrändi, jossa on kyse siis semmoisesta niin sanotusta myytävästä itsestä. Eli siitä, kun me tuottaa jonkunlaista lisäarvoa sille omalle itselle ja esitetään se oma julkinen, julkinen itsen esitys tietylle yleisölle sillä lailla, että se muodostaa jonkunlaisen kuvan yleisön silmissä. Joo, tuosta henkilöbrändi. Termistähän aina ajattaa puhutaan. Mä ehkä itse olen aina lukenut sen enemmän tämmöiseen ehkä niinku business ja niinku jos puhutaan alustasta, niin joku LinkedIn on semmoinen, että mulla tulee siitä mieleen heti niinku henkilön brändäys mutta sitten tota, ilmeisesti tämä on politikoillekin sitten tavallaan tärkeä juttu. Joo, poliitikkojen kohdalla ehkä aikaisemmin tutkimuksessa on vahvemmin puhuttu imakosta, mutta niinku nyt – Somen myötä joka paikassa, niin kuin arjessa, harrastuksissa, kulttuurielämässä, bisneksessä varsinkin on ruvettu puhua henkilöbrändeistä. Ja sitten mulla tuli se tavallaan siinä, että ihan samalla laillahan poliitikoillakin on se brändi, jota rakennetaan ja jota lähdetään myymään äänestäjille. Että jos se ei välttämättä realisoidu suoraan rahana tai tuottovirtana niin kuin bisneksessä, niin sitten se kuitenkin heille realisoituu esim. äänimäärissä tai someseuraajissa tai – Mediatilassa, jota he saa. Joo, ennen kuin mennään tuota, tämän väitöskirjan tuloksiin, niin voisi vielä vähän alustaa sitä, että millä tavalla sä lähdit sitten kerästä materiaalia ja mitä kaikkea niin kuin, muuten tämän tutkimuksen taustalla voisit vielä, tai mitä, ta, mitä kaikkea muuta tämän tutkimuksen taustoista voisit kertoa. Joo, eli mulla oli tosiaan Facebook siinä, siinä valintana alustalle ja sieltä mä valitsin 18 tämmöistä kärkipoliitikkoa, jotka valikoitu sillä perusteella, että he olivat puoluepuheenjohtajia tai sitten ääniharavia. Sieltä valitettavasti jäi pois Jussi Haala-aho, koska hänellä ei ollut tämmöistä julkista poliitikkoprofiilia Facebookissa ollenkaan. Eli tavallaan kun poliitikko pystyy rakentamaan semmoisen poliitikkosivun, joka on oikeastaan nykyään edellytys sille, että he ylipäätään voi vaikka tehdä näitä sponsoroituja mainoksia Facebookiin. Eli he ei voi niitä tehdä yksityisen sivun kautta esimerkiksi. Ja, ja tosiaan mulla oli siinä nämä 18 poliitikkoa, jotka edusti kaikkia sillä hetkellä istuvia eduskuntavaalipuolueita. Ja, ja keräsin sen aineiston tämmöisellä ohjelmalla kuin FacePager, jossa periaatteessa muutamalla klikkauksella, no tämä on ehkä yksinkertaistus, mutta, mutta kuitenkin pystyy ilman koodaamista keräämään Exceliin niin tekstirivit. Ja yhteensä se tuotti 16 175 tämmöstä, joko postausta, eli julkaisua tai sitten kommenttia, jotka siihen oli tullut. Ja sitten se ohjelma laski mulle valmiiksi myös niihin tulevat reaktiot ja kaikki tämmöiset. Mä pääsin aika helpolla niin sanotusti siinä numeri keräyksessä. Joo, ja mikä aika sulla oli, tai oliko tässä jotkut, joku tietty poliittinen tapahtuma tai vaalit tai muu, minkä ympäristöä kerättiin? Joo, Eli eduskuntavaalit 2019 ja kuukauden ajalta ennen vaaleja. Eli tavallaan se ajatus siitä, milloin oli, oli niin kuin pakko lyödä lukkoon se oma ehdokkuus. Ja niin sanottu tämmöinen kuuma, kuuma vaalikampanja sesonkin, niin, niin, se kuukausi siinä ennen vaaleja. Ja mitäs muuta muun piti vielä sanoa, niin mä kävin sitten tosiaan ihan käsin läpi sen koko aineiston ja koodasin sen Exceliin, että siinä oli vähän työn sarkaa. Oliko muuten helppo valita noin, että ketä niin profiileja lähteä tarkastelemaan, että oliko, oliks tavallaan niin kuin paljon vaihtoehtoja jo siinä vaiheessa, että ketä tässä nyt voisi lähteä tutkimaan? No siis totta kai silloin, kun mä sitä aihetta pyörittelin, niin tuli mieleen erilaisia nimiä, joita olisi niin kuin mielenkiintoinen tutkija, jotka oli ehkä erilailla esillä mediassa vaikka, mutta sitten kun lähti järkiperäistämään sitä, että mikä on niin semmoinen hyvä valinta kehikko, kehikko sille, niin Siinä oli sitten aika yksinkertainen ottaa tämä, että otetaan nämä puoluepuheenjohtajat ja sitten, sitten vie siihen ääniharavat sillä ajatuksella, että heidän nyt ainakin pitäisi olla näitä hahmoja, joilla on jo semmoista kiin, lisättyä kiinnostusta ja ehkä jonkun näköinen jo vahvempi brändi, jota ei rakenneta sitten enää siinä vaiheessa, vaan niinku joka rakent, rakentuu vielä lisää sen kampanjan aikana. Joo, no voisi mennä sitten näihin tuloksiin, että minkälaisia, minkälaisia tuloksia sitten tuli? No mä ensinnäkin kehitin sieltä kuusi tämmöistä brändityyppiä, jollaisena ne poliitikot näyttäytyi. Ja, ja, ja sitten, sitten, yksi mun pääväitteistähän oli tämä, että myös se yleisö osallistuu siihen brändin rakentamiseen. Ja sitten mä sieltä poimin, että millaisia tapoja sieltä, sieltä löytyy. Ja ne oli aika moninaisia. Mutta sitten jos katsoo semmoista, ylempää käsitettä tuloksista tai mitä tämä voisi isommin kertoa suomalaisista poliitikoista, niin on just se, että aika vähän näkyy semmoista strategista otetta ja ei ollut niin kuin semmoista selkeää linjaa. Ja sitten toisaalta taas se, mikä oli linja saajempien tulosten kanssa, oli, että aika asiapainotteisesti viestitään ja, ja niin kuin aika yksisuuntaisesti, että suomalaiset poliitikot niin niin lähinnä kertoo, missä he tulee olemaan missäkin vaiheessa kampanjaa ja sitten julkaisee esimerkiksi, että mä olen tänään illalla tässä vaalidebatissa tai mä olen, tai katsokaa tässä on haastattelu, jonka annoin iltasanomille. Eli se some oli enemmän sitten semmoinen kanava vaan niin kun jakaa tiettyä ehkä sosiaalisen median ulkopuolella tapahtuvia tilanteita niin sen somen kautta sitten niin yleisen tietoisuuteen. Joo, se oli just, just sillä jännä, että, että kun puhutaan tästä hybridimediasta, niin se kyllä tosiaan toteutui tässä siinä mielessä, siis hybridimedia-ajatuksena siitä, että, että perinteinen media ja sosiaalinen media pikemminkin täydentää ja ruokkii toisiaan, kuin se, että ne olisi jotenkin erillisiä tahoja. Mutta sitten mun aineistossa se meni just, just tällä lailla, että enemmänkin sinne someen napattiin sitä aineistoa, mitä perinteinen media ehkä sitten enemmänkin tuotti sen sijaan mitä ajatellaan, että on se somen vahvuus ja mikä munkin mielestä pitäisi olla se poliitikon lähtökohta siihen, että se olisi se keskustelualusta ja dialogirakentaja ja, ja semmoinen niin mahdollisuus kertoa itsestään enemmän. Onko sulla käsitys siitä, että kuinka paljon tässä voi olla sitten yksittäisten kansanedustajien välillä eroja, että, et kuinka paljon sitten toimitaan siellä somessa ja kuinka paljon sitten vielä ehkä jossain määrin nojataan tämmöiseen perinteiseen mediaan? Joo, siis totta kai eroja on, Öö, en voi sanoa, että ne erot olisi mitenkään selitettävissä esimerkiksi sukupuolella tai ikäjakaumalla tai tämmöisillä, koska munkin aineistossa oli monenlaisia poliitikkoja ja sieltä ei niin semmoisia selkeitä selittäviä tekijöitä löytynyt. Mutta sitten ehkä kyseessä just se oma kohderyhmä tietysti, niin kuin jos ajatellaan, että esimerkiksi Ben Syskovits oli yksi näin, noidenkin vaalien ääniharavia, mutta hänellä oli ihan tosi muutama julkaisu ja nekin oli oikeastaan kolmannessa persoonassa kirjoitettu, että siellä joku muu selkeästi vaan kirjoitti, että Ben on nyt tänään narikkatorilla tai vastaavaa. Mutta sitten taas joillain oli huomattavasti enemmän sit sitä viestinnällistä resurssia, että siellä niin kerrottiin aika laajastikin ja kirjoitettiin, kirjoitettiin, vaikka oikeasti poliittisista aiheista tai keskusteluista. Niin, niin kyllä näissä selkeitä eroja näkyy. No ketkä, tai pystyykö ihan nimeltä tai puolueelta niin mainita, että ketkä olisit näitä, jotka vähän enemmän kävi tätä keskustelua ja ketkä ei? No esimerkiksi Lee Andersonilla oli melkein 200 omaa julkaisua siltä vaaliajalta, joka on kohtalaisen paljon noin 30 päivän ajan jaksolta, kun sitten taas jos me verrataan, niin olisiko se nyt ollut, Benillä oli ehkä parisen kymmentä, että niin se range oli aika valtava. Ja sitten siis kyllä siellä niin Sipilä, Orpo, Henriksson ja tämmöiset näyttäytyy, että he kyllä kommunikoivat aktiivisesti. Harri Harkimo ei kirjoittanut julkaisuja niinkään paljon, mutta hänellä oli paljon videoita, jotka sitten taas sai valtavia jakomääriä. Et niin sekin oli yksi sellainen asia, mitä mä katsoin, että millä tavalla näihin reagoitiin näihin julkaisuihin. Ja just Harkimon tapauksessa, ja no oikeastaan Peltokankaallakin oli jonkun verran videoita, niin niissä sitten tuli just se, että, että niitä jaettiin eteenpäin, niihin kommentoitiin paljon aktiivisemmin kuin sitten esimerkiksi semmoisiin ihan vaan perustekstipostauksiin, mitä vaikka Kai Mykkäsellä oli sitten enemmän semmoisia, että huomenna mä olen Turussa ja torstaina mä olen tuolla ja tämmöistä. Joo, tota olisi mielenkiintoista varmaan, tai varmaan joku lähteekin tekemään sitten myöhemminkin vastaavia tutkimuksia just toi, että miten ehkä tietyt niinku tiettyt formaatit muuttuu ja mitkä saa niinku enemmän suosioita ehkä Just, mikä oma tuntuma että se video on ehkä just vähän uudempi kuin ne tekstit, ja sitten se saattaa olla semmoinen kasvava juttu myös paljon. Ja niin no just Harkimo on yksi esimerkki, ja tulee sitten muitakin mieleen, ketkä niin tykkää tässä semmoista aika niin provosoivia napakoita videoita, ja sitten varmaan just niitä jakoja. Hmm. Saa sitten sitä kautta. Joo, kyllä, ehdottomasti. Ja sillä ei, kyllä mä nyt olen jo huomannut, ö, jonkun verran olen katsonut tietysti kuntavaalienkin materiaalia ja semmoista. Niin, ja ylipäätään, että miten nämä henkilöt on jatkossa sitten keskustellut. Niin esimerkiksi Lee Anderson tässä mun aineiston aikaan kirjoitti hyvin pitkiä semmoisia argumentoituja julkaisuja, jotka käytännössä ehkä vähän jopa sotii sitä, mitä ajatellaan, että olisi somelogiikalle hyväksi. Eli... Ne on niin kuin tosi pitkiä kirjoituksia, missä sun pitää klikata auki erillinen sivu, että sä näet sen kaiken, mikä sanotaan taas niin kuin business bisnespuolella, että se ei ole ollenkaan hyvä asia. Ja, ja sitten taas nythän Li Anderson pitää välillä Facebook-livejä ja, ja niin kuin tämän tyyppisiä keskustelee paljon enemmän kansan kanssa, että kyllä se muokkautuu ja muovautuu sitä mukaan, mitä näistä alustoista enemmän opitaan ja mitä muut sitten tekee myös. Miten kuinka paljon, mutta sun mielestä voisi sanoa, että, että poliitikot tässä suhteessa jakautuu kahteen leiriin, että, että kuinka aktiivisia siellä somessa ollaan, että, että, onko se toisille semmoinen paikka, missä ollaan nimenomaan vaan ja ainoastaan silloin, kun vaalit on just tulossa, ja onko se toisille semmoinen paikka, missä sitten ollaan aktiivisia jatkuvasti? Mä en tiedä, onko se kahteen leiriin jako ihan niin selkeä, siellä on ehkä niin kuin jotain tältä väliltä, myös aika paljon, mutta kyllä kaikilla poliitikoilla selkeästi se aktivoituu siinä kampanjoiden ympärillä ja, ja, mitä lähemmäs vaaleja tullaan. Mikä on tietysti selkeää, että siinä on paljon enemmän keskustelua ja asiat on esillä ja myös yleisön kiinnostus on varmasti paljon enemmän kartalla, mutta kyllä se, se on ihan selvää, että kyllä ne poliitikot, jotka siellä aktiivisesti pysyy ja keskustelee, niin onhan se semmoista pysyvämpää brändityötä ja osoitusta myös siitä, että he johdonmukaisesti ajaa tiettyjä asioita ja arvoja ja edustavat jotakin, kuin se, että he sen yhden kuukauden ajan nostavat niitä asioita esille. Joo, täysin tuntuu siltä, että, että, nyt meillä on tällä hetkellä tullut sellaisia politiikkoja, jotka nimenomaan on sitten aktiivisia koko ajan ja, ja erityisesti sellaisia kanssa, jotka on aktiivisia YouTuben puolella ja jotka voisi sanoa silleen, että jotka ei pelkästään rakenna omaa henkilöbrändiä, vaan jotka rakentaa omaa mediaa, niin kuin mm. tämän, tämän oman, voisiko sanoa, oman sanomansa ympärille, niin, niin jotenkin tuntuisi sieltä, että tämä on se suunta, mihin tullaan menemään. Että sitten tulevaisuudessa, jos pitäisi peikata niin sellaiset poliitikot, jotka sitten ei millään tavalla panosta siihen omaan näkyvyyteen sosiaalisessa mediassa, niin sitten taas niitä tullaan näkemään eduskunnassa vähemmän. Niin, no siis vaikka mä puhuin tuossa hybridimediasta ja tästä, että ne sisällöt täydentää ja muuta, mutta some on kuitenkin sellainen paikka, missä se poliitikko lähtökohtaisesti voi hallita sitä omaa mediaansa ja omaa näkyvyyttään paljon paremmin kuin journalistisessa mediassa, jossa se on kuitenkin aina journalistista tulkintaa ja journalistisia linjavetoja ja päätöksiä, että siinä mielessä ää, poliitikkojen pitäisi ottaa haltuun tai kannattaisi ottaa haltuun erilaisia somekanavia, jotka sitten heille sopii. Ja sitten siinä on, siinä on tavallaan se, että vaikka ää, puhutaan – tietysti joo, siis some ei ole täysin ilmanen. Kyllähän sielläkin vaaditaan resursseja, aikaa, miettimistä – ja suunnittelua, mutta, mutta niinku se ei varmasti ole hukkaa heitetty aikaa, koska sitä kautta saavuttaa kyllä ne yleisöt. Ja sitten jos miettii perinteistä mediaa, niin tuntuu, että sinnekin – nostetaan helpommin ehkä niitä poliitikkoja, jotka on siellä sosiaalisessa mediassa aktiivisena. Että mulle ei tule mieleen ihan hirveän montaa semmoista poliitikkoa, joka niin jotenkin jatkuvasti saisi perinteisen median huomioon, mutta olisi täysin pimennässä sitten niin kuin sosiaalisessa mediassa. No kansainvälisessä tutkimuksessa on jo pitkään huomioitu se, että et mitenkä paljon ää, nimenomaan siis media ottaa Twitteristä tai Facebookista tai Instagramista syötteitä. Ja kyllähän, jos me katsotaan Suomessakin tämän hetkistä mediaskeneä sillä lailla niin kuin perinteistä mediaa, niin kyllähän aika monessa mainitaan joku, että tämä henkilö kertoi tämän Instagramissaan tai Marin pyysi anteeksi Facebookissaan tai vastaavia, että, että kyllä sieltä on, sieltä on niin helppo poimia ne aiheet tavallaan, ja sitäkin kautta se poliitikko pystyy vaikuttamaan siihen omaa näkyvyytensä ja tilansa ja niin sanotusti hallita sitä viestiä. Joo. Allekirjoittaisitko sä itse tämmöisen väitteen, että eduskuntaan on ollut aikaisemmin mahdollista nousta ilman sosiaalista mediaa tai ilman, ilman presenssiä sosiaalisessa mediassa ollenkaan, mutta että sitten nykymaailmassa, jos ajatellaan uusia kansanedustajia, niin ne kaikki tulee olemaan sellaisia, jotka on – myös hyvin näkyvästi sit sosiaalisessa mediassa? No siis kyllä, kyllä tuossa jotain perä on, että, että viime vaaleissa jo kun nähtiin niin – esimerkiksi Ylen kysely kuntavaaleista, niin siellä oli kuitenkin jo 26 prosenttia – oli erittäin paljon samaa mieltä sen kanssa, että, että niin poliitikolla pitää, pitää olla – presenssi somessa ja se on jollain lailla merkittävä viime eduskuntavaaleissa – Nähtiin eka kertaa ihan oikeasti tuloksia siitä, että, että valtaosa seuraa vaalikampanjaa siellä. Ja siis hyvä, kun korostit tota, että uusien poliitikkojen, koska kyllä niin kuin meillä on vanhoja poliitikkoja, jotka voi vielä jatkaa ja kerätä niitä ääniä ilmankin valtavaa Suomen niin kuin nyt vaikka se Pentsyyskovi, se oli tässä aineistossa. Mutta jatkossa se, että minkä kautta joku sitten nousee, jos ei käytä somea ollenkaan, niin kyllä siinä Sitten pitäisi olla niin kuin ainut, mikä tulee mieleen, että, että onhan meillä joskus näitä tämmöisiä julkispoliitikkoja, jotka ovat siis ennalta vaikka luoneet merkittävän urheiluuran tai muuten jotenkin rakentaneet itselleen positiivisen julkisuuden, mutta yleensä hekin siellä somessa toimii jo valmiiksi, että kyllä se on kuitenkin sellainen mediatila, mikä on merkittävä. Joo, tietysti yksi mitä olisi varmaan mielenkiintoista myös tutkia, on tämä, että nythän kuntavaaleissa, kun oli tämä koronatilanne, niin ei ollut siis edes mahdollista tehdä tämmöistä katukampanjointia juuri lainkaan, niin sit varmaan, tai voisin kuvitella, että monet poliitikot on joutunut myös ottaa ehkä sitten tuon 2019 jälkeen jo aika merkittävän hypyn tässä sosiaalisen median tekemisessä, koska nimenomaan ei ole sitä niin kuin perinteisempiä väyliä ollut niin paljon käytössä. Kyllä, me nähtiin tosi paljon Instagram-livejä ja Facebook-livejä ja Puhuttiin tuossa useamman tutkijan kanssa tämmöisistä virtuaalisista vaaliteltoista, että, että, että semmoisia kehiteltiin, koska oli pakko. Ja kyllähän niin kuin jo monta, monta vuotta sitten on pari tutkijaa Suomessa sanonut, että, että on tärkeää kohdata kansalaiset siellä arjen toiminnoissa ja siellä, missä he elämäänsä elävät ja tekevät normaaleja asioita niin nykyään aika monet tekee niitä normaaleja asioita ja toimii normaalisti somessa. Niin se on semmoinen luonnollinen ympäristö kohdata myös, että et jos me ajatellaan vaikka nykynuoria tai miten nyt nuoria ikinä määritelläänkään, niin kuin paljon he pyörii sit loppujen lopuksi vaikka kaupungilla juttelemassa poliitikkojen kanssa, jotka siellä päivystää. Et ennemmin he ehkä sitten seuraavat jotain TikTok-videoita tai vastaavia. Kuinka paljon tässä on puolueiden välillä eroja siitä, että kuinka hyvin puolueet on sitten sosiaalisessa mediassa mukana? No onhan isommilla puolueilla enemmän viestinnällisiä resursseja, jolla on sitten paljon vaikutusta. Sitten esimerkiksi kokoomus nimeää itsensä vuorovaikutuspuolueeksi, eli he panostaa selkeästi sinne isommin. Mutta sitten, tota, no jos me katsotaan vaikka perussuomalaisia, niin heillähän on tämmöinen linjaus, että jokainen – ehdokas vastaa itse omasta viestinnästään, jolloin se jää täysin sitten ehdokkaan käsiin. Minkälaista viestintää hän harjoittaa ja missä hän sitä tekee. Että niin kyllä puoluekohtaisia eroja on aivan valtavasti. Sitten varmaan nyt esimerkiksi on ollut keskustelua, että SDPssä puolueen perinteisempi linja ei ole ollut tyytyväinen siihen, että Marin on lähtenyt aktiivisemmin viestimään Instagramissa myös henkilökohtaisia asioita. Et tässä tullaan niin kuin siihen, että tässä on myös sitä semmoista normikeskustelua ja tämmöistä, että, että sopiiko tämä meidän puolueelle ja missä meidän puolue viestii. Ja tämmöistä, Twitter on niin kuin pitkään nähty semmoisena, että täällä kaikkien pitäisi olla. Mutta jos ne kansalaiset ei ole siellä, niin pakkohan poliitikkoja on hypätä myös muualle. Mm, Onko siitä tota, niin nähtävissä tässä sun tutkimuksessa mitä viitteitä, että kun ainakin perussuomalaiset tykkää ainakin itse? luoda sellaista narratiivia, että he on tämmöinen somepuolue, että koska perinteisessä mediassa he jotenkin jätetään aliedustetuksi tai heidät freimataan jotenkin ikävällä tavalla, niin ainakin he itse tykkää tuoda sellaista tarinaa, että he on sosiaalisessa mediassa erityisen vahva, niin näkyykö se esimerkiksi tässä sun tutkimuksessa sitten? Mun tutkimuksessa se näyttäytyy ehkä sitä kautta, miten he on niin parhaiten, että miten he on onnistunut mobilisoimaan heidän kannattajat. Eli heidän kannattajat on hyvin äänekkäitä ja aktiivisia. Äh, niin kuin mainitsin, niin se Halla-aho puuttuu kokonaan täältä aineistosta niin kuin sivuna, mutta siitä huolimatta täällä on todella paljon puhetta halla Eli niin kuin mikä näkyy tuolla aineistossa, niin useamman kärkipoliitikon sivulla silti kommenttikentässä keskustellaan Jussi halla kehutaan Jussi halla nostetaan esiin äh, esimerkiksi tämmöisiä, että, että kenet te otatte hallitukseen ja miksei perussuomalaiset kelpaa hallitukseen, tämän tyyppisiä kommentteja. Ja sitten taas, niin kuin, no, peltokangas nousee ehdokkaana täällä mun aineistossa henkilönä, joka vastaa kaikista eniten – kansalaisten kommentteihin tai yleisön kommentteihin, että et hän käy siellä oikeasti vastaamassa – toisin kuin oikeastaan kukaan muu poliitikko. Joo, eli voisi sanoa, että niin kuin – tuossakin, vaikka se oli Facebookin keskittyvä, niin sielläkin näkyy jo se niin ehkä, että siinä on jotain perää, että perussuomalaiset siellä on aktiivisia. Mm, kyllä joo, ja, ja niin kuin, tämä nyt on ehkä vähän heitto, mutta mä uskon, että yksi, yksi mahdollistaja sille aktiivisuudelle on myös se, että puolueella ei ole sellaista asetettua linjaa. He saa itse päättää ehdokkaina, mitä he siellä tekee ja tavallaan niin puolue sanotu irti siitä, että jos jostain syntyy joku kohu, niin se on ehdokkaan oma et, et, onhan se tavallaan erilainen, kun esimerkiksi taas SDPllä on ihan heidän verkkosivuiltaan löytyvä frameworkki sille, että mitenkä meidän ehdokkaamme toimivat somessa. Näetkö sä muuten, että toivois olla tulevaisuudessakin semmoinen trendi, mihin muut olisi menossa, että toisin sanoen, että puolue vähemmän määritteli sitä viestintälinjaa ja ikään kuin, jos miettii niin kuin se poliitikko, puolue ja kansalainen, niin kuin tämmöiset kolme toimia, että tavallaan se puolue ehkä jossain määrin väistyy siitä välistä, jos puhutaan viestinnästä, koska jos sosiaalinen media mahdollistaa sen, että poliitikot ja kansalaiset pystyy niin suoraan käydä niin hyvinkin reaaliaikaista viestintää keskenään, niin mitä sä näet, että onko mahdollista, että puolueiden jotenkin merkitys sitten tässä välissä muuttuu tai vähenee? Niin, no meillä on perinteisestikin jo hyvin semmoista yksilökeskeistä meidän politiikka, varsinkin jos puhutaan eduskuntavaaleista, että, että siellähän niin henkilöt kilpailee tavallaan jo oman puolueensa ehdokkaita vastaan. Mutta tota, kyllä siis tavallaan niin kuin isojen perinteisten puolueiden kanssa, niin kyllähän heillä jotkut linjat pysyy ja, ja semmoiset, mitä ehdokkaat sitten allekirjoittaa jo ihan arvovalinnoissa. Mutta kyllä varmasti se, että semmoinen persoonallisuus ja kaikki muu, niin tulee nousemaan siinä, että kun henkilöillä on se oma Twitter-tili, on se oma henkilökohtainen Facebook-tili tai Instagram, niin, niin tavallaan sitähän on pakko jo sen erottuvuudenkin, että jos me ajatellaan brändejä, niin tarvii erottua myös oman puolueen jäsenistä, niin senkin takia jo täytyy korostaa tiettyjä asioita ja viestiä omalaatuisella tai unikilla tavalla. Ähm, onko sinulla siitä jonkunnäköistä aineistoa sitten, että onko kansalaisten näkökulmasta? yksityiset tai yksittäiset poliitikot selkeästi kiinnostavampia kuin yksittäinen puolue. yksi jotenkin vertaamaan sitä, että et, et kumpaan puolueiden kannattaisi palostaa, panostaa siihen, siihen puolueenäkyvyyteen – vai sitten näiden henkilöbrändien näkyvyyteen? No siis niin kuin, tä, tämä on semmoinen debatti, mitä käydään jotenkin jatkuvasti, että kyllä äh, tavallaan monen, molempia – tuloksia näkyy, mutta sitten jos me katsotaan semmoisia yksittäisiä niin vaikka puolue mittauksia tai muita, niin kyllähän niissä näkyy semmoiset, että kun on joku selkeä vahva henkilöhahmo, joka nostaa paljon ääniä tai, tai on suosittu sillä hetkellä, niin niillä on paljon merkitystä, mutta tota, kyllä Suomessa silti se on niin se tietty osa kansasta, jolle se puolue on tosi tärkeä ja sitten haetaan sen puolueen sisältä se henkilö. Mutta sitten meillä on paljon liikkuvia äänestäjiä, joille sitten tämmöinen vahva henkilöhahmo voi olla paljon merkityksellisempi just sen takia, että koetaan, että puolueet on aika lähellä toisiaan ideologisesti eikä välttämättä osata eikä halutakaan opiskella niitä puolueohjelmia, vaan katsotaan, että kuka henkilönä vetoaa muhun ja, ja omaa vaikka samanlaiset arvot tai edustaa semmoisia asioita, mihin, mitä mä haluan äänestää. Joo, ja sitähän sanotaan, ja mikä onkin tavallaan totta, että siis poliitikkojen tavallaan ne isoimmat kilpailut hän tulee samasta puolueesta. Et koska sä lähtökohtaisesti et kilpaile samoista äänestäjistä niin ehdokkaiden kanssa, – jotka on ihan täysin vastakkaisista puolueista. Niin, nimenomaan. Ja silloin sun pitää jotenkin niin kuin erottua, ja et sä voi erottua, jos sä et viesti ulospäin siitä – kuka sä olet? No mitä tämän sun ainoastaan pohjalta sitten voisi sanoa poliitikoille, että millä tavalla niiden kannattaisi sitten viestiä ja olla siellä Suomessa? No ainakin yksi semmoinen, mitä mä täältä nostin, niin, niin tämä yksi brändityyppi, mitä mä kutsuin kuuntelevaksi poliitikoksi, joka osoittaisi, että häntä kiinnostaa ne kansalaisten asia tai yleisö, että hän kuuntelee, että hän vastaa, kommentoi, käy sitä dialogia – niin semmoista kaivattiin, että siellä on useampia kommentteja, joissa kommentoidaan, että no eihän tämä poliitikko nyt välttämättä ed – tai taida näitä edes lukea, koska hän ei reagoi näihin millään lailla. Että niin kuin se, että siellä on, että niitä lukee, jos ei nyt välttämättä lähde jokaiseen tuhanteen kommenttiin vastaamaan erikseen, niin voi poimia kuitenkin sieltä semmoisia, että jos – kansalaiset keskustelee paljon aiheesta X, niin nostaa sen aiheen X sinne framille ja, ja ottaa sen, niin kuin, koska se on selkeästi sitten semmoinen asia, joka kiinnostaa. Sitten toinen, toinen mitä mä sanoisin tuohon käyttöön, niin, niin, niin jos me ajatellaan Suomen toimintalogiikoita ja mennään tänne Instagram, Facebook-osastolle, niin se henkilökohtainen kiinnostaa, että ei se, että tuo henkilökohtaista persoonaa tai, tai jotakin intiimiä tietoa itsestään, niin ei se edellytä sitä, että paljastaa koko yksityiselämänsä jotenkin riepoteltavaksi. Mutta niin kuin täälläkin aineistossa, niin mikä tahansa henkilökohtainen aina herätti tunteita. Se saattoi joskus olla ihan vaan se, että poliitikko sanoi, että olipa ihana päästä kotiin tänään kampanjapäivän jälkeen. Siinä kuvaillaan tunteita, mutta siinä ei välttämättä kuitenkaan kerrota mitään sen syvempää intiimiä, mutta ollaan kuitenkin sillä lailla enemmän kontaktissa kuin se, että neuvoteltaisiin tai kerrottaisiin vaan, että mikä päätös tehtiin tänään eduskunnassa. Et pelkillä asia argumenteilla ja tavallaan ei välttämättä pääse kovin pitkälle sosiaalisessa mediassa. Niin no, sitten taas esimerkiksi Anderssonin kohdalla siihenkin tulee vähän semmoista – vastakkaista, että vaikka hän kirjoitti näitä tosi pitkiä postauksia, niin hän myös sai aivan äärettömän määrän reaktioita. Että ne herätti ihmisiä kommentoimaan omia tarinoitaan ja tälle, että sekin tietysti vaikuttaa, että kuka se on se kohdeyleisö. Mutta molemmat tuntuu Suomessa toimivan ja tavallaan sitten suomalaiselle yleisölle ehkä se liian intiimi, niin saattaa jo toimia vastareaktiona. Mutta mut tavallaan se, että oikeasti on siellä läsnä, puhuu, näyttää, että mä olen ihminen ja mä olen niin kuin täällä. ja Tarkoitus on edustaa kansaa, eikä jotenkin ajaa vaan omia asioita. Oliko jotain muita sellaisia asioita, millä saatiin ihmiset reagoimaan? Et jos ajattelee ylipäänsä tietty mitä, mitä tahansa someen kirjoitettavaa postausta, niin voi sanoa, että on ehkä tiettyjä sellaisia, no, en tiedä, kikkoja tai jippoja, millä sitten Johtuen vaan niin kuin ihmispsykologiasta, että mihin, mihin sitten ihmiset keskimäärin tarttuu, mutta että jos puhutaan nimenomaan poliitikkojen tapauksessa, niin huomasitko sä, että oli joitain semmoisia kysymyksen asetteluja tai jotain, jotain semmoista, niin millä sitten saatiin ihmiset reagoimaan? No kun tämmöisiä ei hirveästi tehty, mutta se mikä sai ihmisiä reagoimaan oli kun postattiin vaikka siitä omasta koirasta kuva tai jostakin Suomen... Niin kuin mikä liittyy meidän suomalaisen kulttuuriin, joku hieno paikka luonnossa tai, tai jotain tämmöistä vastaavaa. Että, et nehän on niin kuin teemoja, jotka on suomalaisille tärkeitä, perhelemmikit ja, ja Suomen luonto ja tämmöinen liikkuminen ja käsityöt. Eli esimerkiksi siellä oli yhden tai muutaman poliitikon kohdalla tämmöinen kirje, minkä olikohan Radio pyytänyt heitä kirjoittamaan niin kuin nuoremmalle itselleen. Ja sitten näissä poliitikot oli sit vähän henkilökohtaisempia asioita, vaikka siitä, että kun kymmenenvuotiaana askartelit tällaista tai kun opiskelukaverisi sanoi sinulle näin, olisi kannattanut kuunnella tyyppisiä, niin nämä oli semmoisia, jotka herätti ihmisiä kommentoimaan. Ja silloinhan, kun se ihminen kommentoi, niin se julkaisuhan näkyy vielä useammalle ihmiselle. Että niin tämän tiedostaminen ei välttämättä ole sit heillä ihan hallussa niin kuin just siinä ajatuksessa, että, että tämmöisiä ei kuitenkaan kovinkaan tietoisesti syötetty sinne. Ja sitten jos oli vaikka puolison kanssa kuva, mikä joillakin oli selkeä linja, että perhettä tai puoliso ei tuotu sinne, jollain sitten taas oli, oli näitä näkyvissä, mutta nekin oli yleensä sitten semmoisia, että, että, jos heistä oli tehty jo parisuhdehaastattelu vaikka jonnekin lehteen, niin sitten se puoliso tuotiin myös someen. Niin näähän sai todella usein paljon positiivista. Voi kun olette ihana pari ja olette söpöjä yhdessä ja kerrot terveisiä vaimolle ja tosi tämän tyyppisiä, että et yleisesti se reaktio oli näihin vielä tosi positiivinen. Joo, toi on jännä, koska siis, tai to, tossa niin ihmiset on vähän ristiriitaisia, koska monesti kuulee, että sit sanotaan toisessa paikassa, että no, että niin et ei, ei tämmöistä hömppää kiitos, että me halutaan nyt sitä niin kuin tiukkaa asiaa eikä mitään kuin niinku kevyempää, mutta sitten kuitenkin se kevyempi on se, mihin ihmiset reagoi enemmän. Mm. Niin ja siis eihän se välttämättä tarkoita sitä, etteikö se yksittäinen ihminen sieltä lukisi myös sen asiapostauksen ja ajattelisi, että hmm, ihan fiksusti sanottu, mutta jos me ajatellaan somea alustana, missä toimitaan, niin siitähän ei ole mitään hyötyä, jos se ihminen ei kommentoi tai reagoi mitenkään. Niin, niin silloin niin kuin just se, että jotain pitää, pitää tapahtua, että se reaktio tulee. Yksi, missä näitä reaktioita tuli paljon, oli kun vaalidebatteja televisiossa mainostettiin. Niin sitten se samantyyppinen, kun ajatellaan, puhutaan tämmöisestä dual screeningistä, eli kun niin kuin otetaan TVn rinnalle vaikka, vaikka tablettia siellä Twitterissä keskustellaan samaan aikaan, niin mä huomasin, että sitä tehtiin myös täällä Facebookissa. Eli siellä kun oli joku kertonut, että meillä on tänään nyt vaikka Ylen vaalidebatti menossa, tulkaa katsomaan, niin sitten se kommenttiketju täyttyi Täytyy tämmöisestä, että no olipas toimittaja-asiat on tai hienosti argumentoi tai upea puhe. Et, et se oli myös semmoinen aika mielenkiintoinen, koska sitten taas televisiossahan näitä rohkaistaan Twitterin puolelle. Että keskustelkaa hashtagillä se ja se, mutta tätä keskustelua käytiin myös siellä Facebookissa. Miten sitten niin kuin muiden tavallaan poliitikkojen julkaisuihin, tai tavallaan se on yleisiä – ehkä pinnalle nousseisiin aiheisiin sitten niin että – no ehkä, tämä on ehkä eniten Twitterissä, mutta mun mielestä näkee myös muillakin alustoilla, että – kun tulee joku semmoinen tunteita herättävä aihe, mikä on tosi ajankohtainen, niin se vähän niin kuin hetkeksi nousee – ja sitten siinä on semmoinen tietty niin kuin vaihe, jossa pääset siinä etulinjassa ikään kuin – Antamaan siinä aseviiin hyviä kommentteja, niin se, ne saattaa saada niin kuin, tosi paljon näkyvyyttä. Ja mä tiedän, että monet on kasvattanut vaikka Twitterissä niin kuin, paljon seuraajakuntaa, ihan niin kuin, sen avulla tavalla, että saat vaan niin kuin, oikeaan aikaan tämmöisissä niin kuin, ehkä jossain määrin polarisoivissa kohuissa mukana. Niin tota, näkyykö tuommoista yhtään? Tai niin pyrittiinkö tuommoista niin hyödyntämään, että, että mitkä aiheet on yleisesti pinnalla ja tarttumaan vähän niin kuin, siihen nousuun, mikä sitten on keskustelussa hetken. Se ei ehkä Facebookissa me ihan samalla lailla, koska siellä ne julkaisut ehkä niin kuin pyörii vähän pidempään kuin vaikka Twitterissä. Niin, niin semmoista ei näkynyt, mutta sitten kyllä niin kuin mainitsin, niin perussuomalaisten kannattajilla oli tämmöinen mobilisoitu äänekäs joukko. Tai siis mä kutsun sitä enemmänkin niin ei-ammattimaisesti mobilisoituneeksi joukoksi, eli – Sie siellä ei näkynyt sitä, että joku olisi heitä jotenkin syöttänyt siihen, että menkää juttelee tonne, vaan että he teki sitä. En tiedä, oliko, oliko se sitten semmoista niin kuin, niin kuin tietyn tukiokon huutelua vai oliko se niin tosiaan, että, että he kokivat, että minä haluan nyt muistuttaa tämmöisistä asioista. Että siellä esimerkiksi äm, tämä Oulu-keissi, mikä oli yksi iso iso noste perussuomalaisten kannatukselle nyt viime vaaleissa, niin, niin sitä muistuteltiin vahvasti. Siellä oli tosi vahvoja hyökkäyksiä, esimerkiksi Sipilää ja Rinnettä, kohtaan tästä asiasta. Mutta ne tuli niinku kansalaisten puolelta, että ei poliitikot lähteneet nokittelemaan toisiaan. Ja sitten toisena oli esimerkiksi aiemmalta vaalikaudelta tämä tää tota Haaviston karuna, se sähkö – yhtiömyynti, niin se oli myös semmoinen, että monet nosti sen useamman poliitikon sivulla keskusteluun, että hei, miten tämä Haaviston tämmöinen, että et niinku. niin kuin. Niin se sitä, että esimerkiksi toisen puolueen kannattaja tulee vaikka, sanotaan perussuomalaisen kannattajat tulisi joukolle niin kuin Sipilän sivulle, että hei, et älä nyt yritä vaieta tästä aiheesta. Joo, siis just semmoista ja, ja hyökkäämään niistä aiemmista poliittisista päätöksistä, että et se ei ollut niinkään sitä, että poliitikot olisi sanonut toisilleen yhtään mitään, vaan niin ku nimenomaan kansalaiset nosti sitten semmoisia ns. epäsuotuisana näkyviä päätöksiä. No, tämä on semmoinen asia, mitä kanssa on välillä pohtinut ja just jossain määrin kuullut ja lukenut, lukenut kans niitä näkemyksiä siitä, että miten, miten tämmöisiä joukkoja sitten mobilisoitaisiin tai ohjeltaisiin jostain ylhäältä päin. Mutta sitten jos ihan vaan miettii sitä, että miten, nämä sosiaalisen median alustat toimii, niin kyllä mun mielestä, mun mielestä on ihan, tai että löytyy semmoinen ainakin mahdollisuus, että miten, miten näin voisi tapahtua ilman, että se on mitenkään ulkoapäin ohjautuu. Että ihan, ihan vaan siis sen takia, että jos ihmiset on esimerkiksi somessa ää, verkottuneita keskenään, niin silloinhan sulle näytetään niitä postauksia, mi, mihin sun tutut on kommentoinut. Tai mihin. Ja todennäköisesti, jos puhutaan sitten niin kuin poliittisesti aktiivisista ihmisistä, niin omassa tuttavapiirissä on sitten niitä ihmisiä, jotka on enemmän tai vähemmän samanmielisiä. Mm. Eli toisin sanoen, niin kuin, että ne alustat näyttää semmoista sisältöä, mihin se oma lähipiiri on sitten tarttunut ja reagoinut, jolloin sitten taas todennäköisesti siihen kyseiseen postaukseen sitten reagoidaan vielä enemmän. Mm. Tämäkin niin tuntuisi yhdeltä selitys. Monilta. Joo, tämmöistä kuplautumista ei oikeastaan Suomessa ole niin kuin pystytty toden, todistamaan, että et meillä on kuitenkin, kun on niin pieni maa ja muuten, niin jotenkin on niin kuin näytetty, että aika hyvin some kuitenkin näyttää meille myös niitä toisen suuntaisia mielipiteitä, mutta ehkä enemmän on kyse siitä, että millä tavalla tiettyjen puolueiden kannattajat keskustelee esimerkiksi somessa, Toiset huutaa äänekkäämmin ja toiset käyttää kovempaa kieltä kuin toiset. Niin, niin ehkä sit sillä lailla se mielipideympäristö näyttäytyy vähän falskina tai semmoisena, että et, et kun me luetaan vaikka sitä somekommenttikenttää, niin se saattaa äkkiä näyttää tietyl, tietyltä niin kuin rajulta mielipiteeltä. Mutta sitten kun sitä rupeaa lukemaan enemmän, niin on siellä myös niitä vastakkaisia ääniä, mutta ne ei välttämättä tule – samanlaisella raivolla vastaan. Tästä esimerkkinä, niin esimerkiksi tuossa kun Marin pyysi anteeksi tätä, tätä ravintolassa käyntiä, niin mä kävin lukemassa hänen Facebooksen anteeksi pyynnön alle tulleita kommentteja, joita oli tullut jo yli tuhat siihen yhteen yksittäiseen Facebook-postaukseen, niin Sielläkin aina puhutaan, että Facebook-kommentit ja kaikki somekommentit on tosi negatiivisia ja rajuja. Niin siellä oli myös todella paljon semmoista tuen osoittamista ja semmoista ymmärrystä ja osoitettiin, että hei, että en ymmärrä, miksi sinua nyt lynkataan tästä. Että, että, että myös se, että meille syötetään tätä, että, että somekommentit on aina negatiivisia, niin se voi muovata myös sitä, miten me lähestytään niitä. Jep, ja siis yksihän on tämä niin kuin pöyristyminen ja mitä mä oon siis ymmärtänyt, siis, että kyllä sosiaalisen median alustat haluaa näyttää myös sopivissa sitä sisältöä, mikä nimenomaan on sitten niin kuin täysin jopa vastakkaista mieltä, mitä sä niin kuin ajattelet. Ja yksihän on mun käsittääkseni esimerkiksi Facebookissa, kun on siis tämä algoritmi ja sitten, jos on joku postaus ja siinähän on – niin aikoja alussa siinä oli vaan se tykkäys, mutta nykyään siinä on eri nämä reaktiot, että siinä on niitä eri naamoja, siis Facebookhan kerää niistä tietoa, ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin esimerkiksi jos sä laitat vaikka vihaisen naaman tai jonkun muun, niin se on siis niin algoritmille arvokkaampi kuin pelkkä tykkäys. Eli toisin sanoen se niin kuin kerää siitä sitä tietoa myös, että jos joku aiheuttaa vaikka, että sinne tulee sekä niitä sydämiä, mutta sitten vihasiin, niin se on niin kuin hyvä postaus, koska sinne luultavasti tulee sitten ne molemmat muurahaispesät. Kyllä. Muutama suomalainen tutkija on kyllä kirjoittanut just tästä tämmöisestä, niin kun, että, että, että tietyt reaktiot on arvokkaampia algoritmin näkökulmasta ja sillä lailla sirkuloi sitä sisältöä paljon voimakkaammin. Sitten siinä on kai toinen juttu, että, että, että nämä alustatkaan välttämättä ei tietoisesti ole tehnyt sitä valintaa, että, että nyt nimenomaan halutaan jotenkin saada ihmisiä suuttumaan, vaan kyse on siitä, että semmoiset postaukset, mihin ihmiset ylipäänsä vaan reagoi tunteella, niin ne on sit niitä, jotka sitten päätyy, päätyy sitten tota, näkymään enemmän ja joihin, joita sitten syötetään muille, muille silleen enemmän. Et se, se kysymys on jossain määrin ihmispsykologiasta, jos voi sanoa niin kuin näin. Kyllä. Ja sitten täytyy muistaa, että meillä on edelleen silti paljon ihmisiä somessa, jotka ei ymmärrä tätä algoritmien toimintaa tai somelogiikkaa tai tämmöisiä, mistä me nytkin puhutaan, että, että, esimerkiksi mun aineistossa kommenttikentissä näkyy tämmöisiä, että miksi minä näen tämän pellen minun uutisvirrassa. Että ei, ei tajuta sitä, että miksi siihen omaan fiidiin yhtäkkiä tuleekin joku poliitikon julkaisu ja siihen tulee, että kommentit näkyviin, koska ei ajatella, että tai ajatellaan, että mun pitäisi nähdä vaan ne, mistä mä olen tykännyt tai tai jotka on mun kavereita. Jep. ja siis on myös, hän on Facebookissa etenkin, niin paljon on siis ihan just sitä maksettua mainontaa. Mm. Siis, ja sehän lukee siellä se sponsoroitu, mutta sitten mä en tiedä kuinka niin kuin moni sitten oikeastaan edes tietää, mitä se tarkoittaa, että se on mm. maksettu mainos sitten. Vaikka, vaikka se siinä lukee, mutta niin kuin välillä itsekin pysähtyy jokin postaukseen ja sitten niin kuin vasta hetken päästä, että ai, niitä oli maksettu niin kuin. Että Kyllä, on mulle, että... Joo. Toki mulla ei tässä ollut mukana näitä maksettuja ollenkaan, mutta niin, niin ää, hauska esimerkiksi viime kuntavaaleissa, niin moni ehdokas kommentoi, että tästä Facebookin maksetusta mainonnasta on tehty nyt poliitikoille niin vaikeaa, että moni luovutti jo siinä kesken sen prosessin, että ne sais sen oikeuden tehdä niitä maksettuja mainoksia. Että sekin on sellainen asia, mikä sitten toisaalta taas ehkä vääristi viime kuntavaaleja aika paljon, että moni tämmöinen uusi ehdokas, jotka eka kertaa oli tekemässä poliittista markkinointia jollain lailla siellä, niin totesi, että en mä rupea toimimaan Facebookissa, koska tämä validointiprosessi on niin älytön. Joo, siinä menee jonkun verran aikaa itsekin sen kerran tehneenä, niin tota, se, se ei ole sillain niin vaan naps, vaan siinä on tietty aika, että Facebook vahvistaa sen ja tutkii sun niin tiedot ja muuta. Jos nimenomaan haluaa poliittista sisältöä mainostaa, kyllä. Onko muita nyt sellaisia aiheita, mitä tämän sun väkkärin pohjalta voisi nostaa sitten vielä esillä? No oikeastaan mua ainakin kiinnostaisi keskustella vielä vähän tuosta strategian puutteesta, että, että miten voi olla, että meidän – meidän kärkipoliitikkojen kohdalla nämä postaukset tai siis julkaisut näyttäytyykin niin semmoisina satunnaisina. No nyt mulla sattuu olla tässä minuutti, niin laitetaanpa tonne jotain tyyppisinä. Kun itse ajattelisin, että tässä on tämmöinen mediatila, jota he voi hallita ja jossa heillä on valtava määrä yleisöä ja he voi saavuttaa iso määrän yleisöä. Ja sitten he ei käytä sitä. Tietysti se vaatii resursseja, mutta, mutta niin kuin kuitenkin somen merkityksestä on nyt jo näyttöä, että se äänestäjille on merkityksellinen kanava. Niin, en tiedä että onko se sitten, että puolueessa ei ole osaamista tuommoiseen tarpeeksi vai toisaalta mä olen ymmärtänyt, että siis kyllä isommat puolet käyttää esimerkiksi viestintätoimistoja. Että siinäkin valossa on vähän ehkä mielenkiintoista, että jos siellä ei sitten siis näytä olevan mitään punaista lankaa, vaan se on semmoista ehkä pistemäisempää, että sieltä täältä jotain niin ja onko ne sitten puolueen käytössä enemmänkin ne viestintätoimistot, että esimerkiksi mä olin tässä yhteydessä puolueisiin tai näihin joko näiden henkilöiden avustajiin tai henkilöihin itsensä, niin ne joilta vastauksen sain, niin oli kyllä silleen, että Facebookin hoitaa tämä ehdokas itse. Joo, olen oikeastaan Leivin kanssa voi sanoa pitkän aikaa vähän ihmetelty sitä, että kuinka harva poliitikko on esimerkiksi YouTubessa tai kuinka harva tekee omaan podcastia tai kuinka harva on TikTokissa. Hmm. Että jos, jos, jos katsoo, niin okei, monet poliitikot on Twitterissä tai Facebookissa, mutta jos miettii näitä tämmöisiä niin kuin vähän uudempia aaltoja sitten Suomen maailman sisällä, niin tuntuu, että, että ne on ihan vielä, ihan vielä niin kuin vapaana olevat markkinat siis sillä tavalla, että niitä, niitä sisällöntekijöitä sisällön tekijöitä on loppupeleissä tosi vähän. Mm. Joo, mä itse asiassa mun omassa lektiossa perjantaina, eli tässä 20 minuutin alustuksesta siinä väitöstilaisuudessa, niin, niin puhuin just tästä ja lopetin sen just tähän ajatukseen. Se julkaistaan myös tuossa rajapinnan meidän tutkijayhdistyksen blogissa, niin tulee kokonaisuudessaan sinne. Mutta puhuin just tästä, että meillä on bisnesmaailmassa nähty alustatalouden kanssa tämmöinen siis business disruptio, että, että Uudella tavalla ajattelevat innovatiiviset firmat on kyennyt kaatamaan perinteisiä brändejä jopa. Ja missä vaiheessa me voidaan nähdä politiikassa samaa, että jos tulee taitava joko viestinnän suunnittelija sinne taakse, tai sitten taitavasti viestivä poliitikko, joka pystyy sillä suunnittelulla näitä alustoja ymmärtämällä disruptoimaan sitä poliittista skeneä ja sillä lailla nousemaan, nousemaan sinne niin kuin muiden eteen tai yläpuolelle, kuinka se nyt sanotaan? Niin yksi tuossa on tietenkin se, että just puolueet, tai niin kuin mä, en, mä en tiedä, että kuinka paljon puolueen sisällä sitten annetaan painoarvoa tuollaiselle sometekemiselle, että koska sitten taas jos sä haluat vaikka, no ensinnäkin, okei sinne eduskuntaan pääseminen varmaan vaatisi sitä somea, mutta sitten esimerkiksi siellä eduskunnan sisällä sitten eteneminen puolueessa, niin mä en tiedä, että onko somella siihen niin loppupeleissä mitään merkitystä, vai onko se sitten enemmän niin kuin muita väyliä pitkin tapahtuva juttu. Ja sitten tässä on yksi sellainen, voi sanoa, jopa ehkä paradoksi puolueiden kannalta, jos ajattelee tämmöisiä kannustimia, että et voisi kysyä niin päin, että on, onko puolueella kannustin rohkaista yksittäisiä poliitikkoja olemaan niin aktiivisia, että nämä poliitikot rakentaisivat omaa mediaa itsensä ympärille, koska silloinhan nämä poliitikot tulisi vähemmän riippuvaiseksi siitä puolueesta. Että se on semmoinen tietynlainen tasapaino. Toisaalta puolue, tai toisaalta kaikki puolueet hyötyy siitä, että on näkyviä poliitikkoja, jotka mm -hmm. sitten tuo puolueella ääniä. Mutta toisaalta, jos ne onkin sitten sit hyvin riippumattomia niistä puolueista, niin silloinhan puolueet ei enää pysty lainausmerkeissä hallitsemaan näitä poliitikkoja niin hyvin. Niin, no tavallaan jos me katsotaan, että mitä Suomessa on tapahtunut vaikka vaikka jos puolueen näkökulmasta katsoo, niin esimerkiksi perussuomalaisten nousu isoksi puolueeksi oli, oli isosti sen siihen aikaan Soinin suosion niin kuin että se oli yhden henkilövetosen kampanjan vetämää. Ja, ja sitten jos ajatellaan vaikka liikennyttiä, joka on tietoisesti hakenut tunnettuja persoonia ja tämmöisiä, jotka oikeasti merkitsee somessa ja muualla ja muutkin puolueet tekee sitä – niin onhan siihen se syy, että ne henkilöt kiinnostaa ja niillä henkilöillä voidaan tehdä merkittäviä eroja ja kerätä puolueelle semmoisia äänisaalita, jotka auttaa sitten myös muiden nousemisessa. Joo, tuossa liikennytys tuli mieleen, että et, joo, niin varmaan on yksi isompi tavallaan henkilöbrändejä, mitä on Suomessa. Ja tavallaan se on niin kuin ollut mahdollista sitten vaihtaa sitä tai niin kuin siis lähteä kokoomukset pois. Mutta mä muistan nähneeni useitakin semmoisia kommentteja tässä tämän hallituksen aikana joltain. En nyt muista tarkoita ketään, mutta oletettavasti ei ehkä mitään kärkipolitiikkoja, vaan semmoisia vähän ruohonjuuritason tekijöitä, että voi kun et olisi nyt sieltä kokoomuksesta niin kuin loikannut, että nyt meillä ei olisi niin kuin tämmöistä punavihreätä hallitusta, vaan meillä olisi oikeasta hallitusta. Niin tavallaan toi on ehkä semmoinen yksi, yksi, missä sitten taas niin kuin harkimo ei ollut riippuvainen siitä kokoomuksesta. Ja sitten ehkä mm. semmoinen jälki jotenkin, tai osa ihmisistä sit jälkikäteen kokee jotenkin, että no nyt sinäkin petturi, niin lähdit pois, niin nyt meillä on ihan niin kuin vääränlainen hallitus sen takia, että tuommoisia sitten voi tulla. Sama keskustelu näkyy tuolla aineistossa, että siellä, siellä monet kommentoi niin kuin just, just tätä harkimolle, että miksi lähdit, että olisit ollut kokoomuksen pelastajana täällä ja vastaavaa. Ja sitten taas niin kuin esimerkiksi Sampo Terholle kommentoitiin, Tätä, kun hän lähti siniseen tulevaisuuteen, että, että hän teki siinä itselleen poliittisen itsemurhan, että et käänsi takkinsa ja lähti, niin nyt ei ole enää mitään saumaa politiikassa. Että se niin kuin toimii tavallaan jännästi molemmilla tavoilla, että, että toisilla harkimollahan hän, hän silti pääsi, pääsi oman puolueensa nimissä sitten eteenpäin, mutta, mutta sitten joillain tämä uuden puolueen perustaminen ei toimikaan. Tuossa varmaan nimenomaan hyvin vahva merkitys on sillä, että… Harkemalla sitten oli, oli tämä vahva henkilöbrändi mm. ja sitten oli, oli tämä tube. Eli toisin sanoen, että oli, se, oli olemassa oma media ja valmiina. Mm. Eli toisin sanoen, just että puolueet, puolueille sellaiset poliitikot, joilla sit on tosi, tosi vahva näkymys somessa ja jotka on täysin riippumattomia siitä puolueesta mm. viestinnällisesti, niin ne on hankalampia. Tai että, että, että tämmöisten poliitikkojen hallitseminen tai kontrollointi on tietysti mielessä sit vaikeampaa. Ja se mahdollistaa just sen, että jos tämmöiset poliitikot sitten ei esimerkiksi ole tyytyväisiä sen puolueen linjaan, niin silloinhan ne pystyy helpommin siirtymään sitten jonnekin muualla tai aloittamaan sitten sen oman puolueen. Niin, siinä on, kun on sitä lisättyä tunnettuutta, on keinoja saada perinteisessä mediassa tilaa – ja sitten on myös valtavasti omia seuraajia ja, ja sitten tietysti niin kuin myös sitä taitoa kontrolloida sitä omaa mediatilaa. Että, että niin kuin, kyllähän sekin vaatii sitä, että on viestinnällisesti vahva, että pystyy tuohon tavallaan riippumattomuuteen. Joo, mutta olisiko meillä tämä jakso pikkuhiljaa purkissa vai tuleeko Rami sulla vielä kysymyksiä meillä? Ja mulla ei nyt tässä mitään muita kysymyksiä. Tuleeko sulle vielä jotain sellaista, mitä tuosta toist vielä kertoa? No ei oikeastaan. Tässä tuli tosi mielenkiintoisia pointteja ja Kiitos tosi paljon tästä keskustelusta. Joo, kiitos sulle ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille. Ja tosiaan, tota, laittakaa kommentteja tulemaan ja niin saadaan ne algoritmit sitten kuntoon tämänkin jakson osalta. Niin me nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi!